Meteorokkois meteor. Ja näin lähdetään tämän liikkeelle. Sanotusti siellä vetolaitteista. Jari Pelkonen, The Devil's Power, ja näin lähdetään sitten ensimmäiseen tulle suoritukseen. Ja nyt vedetään niin pitkälle kuin rahkeen. Kysymä riittävä vaihteeseen, niin kohdassa 80, 90, 100 metriä. Ja sinne 108 metrin tietämille. Kaasupullosta tehty se säilyy, että se pitää paikallaan. Menee parilla metrillä Tero Äyräväinen Tatiana. Ja näin, Retro Power, Jorma Sirviö. Ja huolimattaan mennään kyllä niin suurikkaasti, että 80-60, mutta jaa, siihen 100 metrin tietämille.
No tilavuutta, tuossa laitteessa tällä hetkellä 57 litraa ja THL 3000 hevosvoimaa. Me lähdetään liikkeelle 40-50-70 km pitkälle 60-100 metriä. Jarru tällä siellä penkan lähellä. Ja näin siinä voittoveto Helmi Orvokki. Ja nyt sitten, hyvät ystävät, palkintojen jako, ainakin meidän laskujen mukaan. Ilmoittakaa, jos olemme väärässä, niin mä voin tytölle sanoa, että ei se ollutkaan nyt. Tytöt sanoi mulle tuo palkintojen jako. Ihan oikein, kerrankin on tytöt oikeassa. Kiitoksia listoista. Onneksi ei tullut palautetta ainakaan kovin paljon vielä. Ei kuulemma kerinny antaa palautetta. Ja näin. Voittaja Helmi Orvokki, Teräyräväinen. 117.51. Ja toinen, Tatjana Teräyräväinen. 107.08. Ja kolmas, Devil's Power, Jari Pelkonen, 106.16.